Moikka! Mä oon Sofia. Mä haen teille tätä kesäsomettajan paikkaa. Mä opiskelen liiketaloutta Lohjan Laureassa ja valmistun nyt tänä kesänä tradenomiksi. Tällä hetkellä mä oon harjoittelussa SSOn viestintätoimistossa ja oon päässyt tosi paljon tekemään kaikkea somejuttuja. Eli kiinnostusta ja osaamista siis löytyy. Tässä päästä katsomaan, että miksi mä olisin tosi hyvä valinta tähän kesäsomettajaksi 2016. Kesäsomettajana mä haluaisin päästä näyttää ihmisille, mitä löytyy SSOn kulissien takaa. Ja tosiaan mä tunnen tämän teidän toimialueen jo aika hyvin, niin kuin näette seuraavaksi. Noin. Eli siinä näitte, mitä mä oon tehnyt saadakseni tämän työpaikan. Jos haluatte nähdä iloista ja näyttää positiivista asennetta ja ehkä kaikkea spontaanejakin kuvia, niin valitkaa mut tähän hommaan.